Mikä haisee pohalle on kirkasta? Niin. No, mikä? Kirkan paska. Heti kun tulee Etelä-Savon tai johonkin Itä-Suomeen, niin näkee oikeasti pohjan, kun katsoo veteen. Se on se, mistä itse on lähtöisin, niin missä kalastin kuhia, niin siellä ei hirveästi nähnyt niin 10 senttiä syvemmälle, niin täällä näkee 2 metriä syvemmälle. Kirkasta vettä. Tyhjensit varmasti tuhkat. Oli monta vuotta sillä auton niin kasetti soittimessa jumissa ja pystyi kuuntelemaan vaan tätä siellä autossa. Joo. Mietin, että mistä tää on tuttu. Meni mainokset pois. Ei siinä kaikki vitsit on niin hyvin. Parempi se on kuin Friendit. Oli se oikeesti ihan yllättävän hyvä. Siis kun se on nykyaikaisempi kuin ne Friendit. Niin jo. Hakussa oli vielä. Joo, perus. Oi vitsi. Tää soi röllit. Kai se on aika herättä. Ai vitsi. Onko se muikku? Mä en ikinä saanut muikkua ongelta. Saa näitä uusia kalalajeja sillä avattua. Ei vittu kyllä ne... Ei vittu se vei koukku. Ai saatana. Tavoite on saada yksi laiturille perille asti. Pari on lentänyt ylittää. Siellä on. Onko siinä? Kyllä. Se jäi ihan kiinni siihen. Ongella. Loistavaa. Onko meillä näin joku paikka? Siinä on pari silakkaa järvestä onkimalla. Onko tässä on 5, niin me saadaan pienet tämmöiset navostelut tästä. Jokaiselle yksi. Hienoja. Ei oikeasemmin silakkaa tullut ongittuakaan. Toi meni tuota rinnasta läpi. Ei mennyt suusta. Aika erikoinen. Nyt on 4. Ensimmäiset saaliit. Mikä tämän paikan nimi oli? Käräjäniemi. Käräjäniemi. Tämäkin täysin. Kiilattua ette. Joo. Verrat tekee niinku mulle. Siihen törmäsit laituri, jos se huomaa. Juomatkin lähtee mukana. Kyllä aika hirveen näköinen toi meidän vene. Käräjäniemen veneranta. Tämmönen pieni paussi täällä. Mun koko oli ihan pihalla. On. Ei sitä pääse mihinkään. Paikallis lehti, että upeampi 10 veneen. Täynnä lonaa tölkkiä. Sitten on 3. Isoja lahnoja. Mä en tiedä näkyykö ne tuossa, tuo kimmalla tai tuo vesi. Joo. Ihan päässä ottaa se sitten. Pitääks sulla laittaa vielä syvemmälle sit? Ku eikö sen syy aika pohjasta? Joo. Vittu ku ois atraa. Sillä haavilla ei saa noin se välttä. Ei, se kerkee ottaa. Nyt on se näin halaa. On. Sakin. Saatteko syödä? Se vaan pitää suolistaa nyt heti. No, on se ainakin 500-600 grammanen. No. Rippitiivistä sulla tänäänkin. Mä en oo sit saanut. Oho. Noin. Ja se tulee jo kirukset suusta. Ei se ehkä pitäis tappaa taas.
Kala on tapettu. Tää on vähän tylsä. Tää on joku lokki vähän launista. Siellä on lisää niitä. Se on isompikin vielä. Siinä on semmonen vähän isompi. Se koittaa saa sen vielä. Se pitää. No sieltä toin. Helppoa ja kiva. Ilman kohoa. Jep. Ja ilman mataa periaatteessa. Ei kyllä hetkeä tullut lahnaa. Kyllähän tuo kai se söi. Kuninkaan nyrkky! Kyllä oli aika... No ainakin se kuoli hetkessä. Tuolla menee. Vittu miten iso. Onko tätä saas? Niitä on usein. Nyt kun sinne kohon, niin sehän menee syvemmälle. Menee heti pohjaan automaattisesti. Näin kun muutama oluen ottanut. Hyvin lähtee. Hyvin toimi pienen ruokaravintolaterian jälkeen. Kaksi lahnaa tuosta. Yksi lahna, joka oli iso, jäi tuonne, mutta ei mitään jatkaa matkaa. Saatiin vähän syötävää. No niin, sieltä tuli kaksi lahnaa laiturilta. Vähän niinku sille oli semmonen 5 minuuttia aikaa kalastaa, kun muut oli kusalla. Niin mikä siinä sitten? Napataan ne sieltä ja nyt uistellaan sitten loppumatka. Se saa vähän aikaa uistellakin. Ei tullut tulevan mitään uistelemalla. En tiedä mikä juttu. Aika syvä järvi. Ei niinku ois oo käynyt mikään. Kala tuolla kiinni. Pyrätään jostakin linjareittejä. Aivan tossa on sulla meidän oikureitti, mutta tästä lyhyesti pääsen veneellä läpi. Tarakoleita, mutta pystyy kiipeilemään. Eli astu vene. No niin, siitä niin pääsi. No niin, kalli. Puutakin kasvaa, saa tämmöstä. Maistellaan vähän miltä lahna maistuu suolattuna. Nuotiossa paistettuna avotulella. Varmaan ihan jees. On tossa syötävää kuitenkin. Mäis kun keijä. Voit kuvitella, että on niin myrkylliset paatut. Nyt tämmösen tukkeen toi yks viehekkiin, pitää sukeltaa se tuolta. Katsotaan mitä kaliskassa on. Tässäkin on yllättävän syvää. On siellä hauke. Onko? Joo, pieni ahveni aika paljon. Nyt on pieni ahvenia. Kaksi haukea. Pari haukea. Tosi pieni ahvenia. Hei, ottakaa tää. Oho. Kyllä se tota niin oli oikeassa se ukko. Tullaan varmaan sinne käräjään. Oi. Semmonen kalastusmökkireissu. Oli ainakin hyvä. Hyvät keilit oli aurinkoista. Aurinkoa riitti. Ei tullut uistelemalla tai virverillä mitään, mikä oli vähän kummallista. Joo, kiitos kun katsoit tänne asti ja nähdään taas ensi videossa. Se on moro. Last night I had a dream that you and I were doing it on this table. You okay there? I can't believe you two had sex in her dream. I'm sorry, it was a one-time thing. I was very drunk and it was someone else's subconscious.